나와. 네, 너는? 좋아. 꾹꾹 꾹꾹 비꾸란 뚜누꾸 그 켈러린 비메야사 누르갔어. 히리세 둘이야 뿌라이시 비꾸란 뚜 나오리스타 벗가이시. 나오리세 벌가시 누르카한 시푸리세 itkeä tillitti, peruna se tilliä lohdutti. Kaalikin suuttui ja punaiseksi kukka kaali kikatti, salatti se yksinänsä mökötti. Suut meni tukkoon, kun avain kääntyi lukkoon, tarhuri kurkisti ovesta. Ihan kiltisti, kasvikset yhdessä vakuutti.